Elokuva on ohjaajansa visio ja jokaisen tekijänsä summa. Ohjaaja näyttää tietä, ratkoo solmuja ja luo yhteisen tavoitteen. Hyvä ohjaaja myös luo yhteisen leikkikentän, jossa jokainen tekijä kokee olevansa turvalliseksi ja kunnioitetuksi. Ehdolla onkin nyt 3 loistavaa, taitavaa ja herkkäkatseista ohjaajaa. 2 heistä on pitkän linjan konkareita, joita ylistetään ympäri maailmaa. Ja 3. on esikoiselokuvallaan valloittanut kaikki. Ansaiten myös eniten Jussi-ehdokkuuksia tänä vuonna. Tässä siis ohjaajaehdokkaat. Jalmari Helander, elokuvasta Sisu. Piditkö filmistä? Pidin. Aki Kaurismäki, elokuvasta Kuolleet lehdet. Tapaammeko siis vielä? Haluaisitko? Meillä on ristimä kaikilla tietysti. Tiia Kouvo, elokuvasta Mummola. Mitä sä oot olla tarkkaan? Ja Jussin saa Tiia Kouvo, elokuvasta Mummola. Mummola on Tiia Kouvon esikoiselokuva ja tämä on hänen ensimmäinen Jussi-palkintonsa. Mummola sai ensi-iltansa Berliinin elokuvajuhlilla. Joo, siis Mummolan kuvauksissa mä ohjasin Elina Knihtilää istumaan paikallensa silleen, että okei, leikitään, että sä istut sit tässä. Elikkä joo, se siitä parhaasta ohjauksesta. Joo, nyt täytyy kyllä katsoa täältä, että kiitos Jussi ja Emilia ja Aamu Film Company, että ootte antanut Mummolalle kodin. Kiitos meidän aivan upeille, mahtaville näyttelijöille, joita mä oon saanut ohjata. Te olitte aivan käsittämättömän upeita. Nenne, Tompe, Riia, Ellu, Jarkko, Sakke, Elli, Toomas ja kaikki muut. Mummolan koko tiimi, te olette aivan best. Hupiryhmäläiset kaikki. Koitan muistaa nimiä. Jesse, Mirva, Heidi, Okku, Jorma, Nanna, Aada, Henna, Paria, Aija. Kiitos perheelle ja ystäville tuesta ja avusta. Kiitos mun isovanhemmille. Kiitos Mummolasta, joka on mulle niin tärkeä ja rakas ja merkityksellinen paikka, että mä oon halunnut tehdä siitä elokuvan ja näyttää sen koko maailmalle. Mummi ja vaari, ootte aina mun sydämessä. Kiitos todella paljon.